Ja, okei. Avata. Vähän vaikeusasta. No niin. Ui! Eikö meiliks siis se? Lähdään kattoja siellä se on. Aika köyhinne, tää se löytyy. Se olis sihdannut sinne, ei jos mennyt. Pitäis ottaa nyt Astasta kuvaa kans. No kyllä, takas. Ottaako joku nyt kuvia ja laittaa niitä vaikka? Ottaa. Ai mitä kynnet ei laita. Ottaa video. Ota ne kynnet silleen. Joo. Kukaan siihen kynsien päälle. Täytyy laittaa. Mä kohta tähän aivan lisää. Mä voisin laittaa. Todella. Mä menen keskiviikkona vaan. Kukaan ei taida olla pommakkilinjalla. Erja vaan. Erja, okei. Mä voin ottaa sen tohon. I hear the sound of heartbeats and echo into emptiness. Throughout the night I travel in the despair. I am burning up.
was a strange story. Still we can forgive the dudes once done. Meni nispettiin, se oli vittukin, niin meni penensiin. Sieltä mä tilasin.
kiva siihen rulla kebabi. Sen näytti ihmis paskalta syyden silmät hiilä. Lohjalla, ajan pikku taksiani Lohjalla. Elän yli vanojeni Lohjalla. Kikkailen ja neppailen Lohjalla. Elätistää tää vittu saan pois.